Paljonkohan maksaa ammattilainen tekisi nuo kaikki grafiikat tonne mun kanavalle. Se, ootko kädellä vai huomioon? Se äänet mulla muuten tässä onkaan. Laitanko mä väärin? Varmaankin. Tsetse guys. What? Joko me voitettiin? Joo. Ainakin on väärin. Täh. No niin. Ihmettelee tämä mun ääni. No mitä ääni? No se oli esim. Se on mun sidukka. Sidukalla. Joo, siiderille. Että se on se kolme. Täältä tulee. Ihan normaali esen twistipäivä. Mies ei vielä tiennyt, että se tarvitsee näitä taudineiskeitä. Mikä taikina pyörä iskuja. Kauneusvistauksia, okei. Okay. Mä näen tonne Ardenille vai? Haloo? Vaikka. Sinnehän sä oot juokkumassa. En mä voi tietää. Niin, kukaan sen tietää? Ardenille, okei. Okay. Mä olin menossa Pariisiin. Mä olin menossa sitten Hiltoniin. Aha. Onko moneen tähän? No vähän vaihtelee, mutta yleensä on. Yleensä on. Vittu, täällähän on porukkaa, saatana. Yhtä osuu selkään. Tuolla ovessa heiluu ihan liian kaukana. Niin ihan liian kaukana mun mielestä. No tässä päässä kuitenkin. Joo. Näin kun se heiluu sinut tämmönen lähellä. Mikä tää mun peli ja sen takia jos tän 4 metrin päästä tän. Ai miten sä tiesit tämän? Eikö se oli siellä yläikkunassa? Toinen on siinä alapartsilla ja toinen yläikkunassa.
Pasi on pitänyt hauskaa. Ne on siinä asti. Jos ei kuule pelasta. Siellä eseenpäin. Sinä tornissa. Pää vilahti. Mä oon pomppi vai? Joo. Mä oon jalkapalloketju. Joku semmonen vaikka. Kuolikohan se? En mä tiedä. Tuntuu, että tällä ei varmaan. Asuu päähän. Vaikka asuu päähän tolta matkata, niin ei se tunnu kuolevan tällä asialla. Sua kohti se tulee yksi. Pääseks sä nostaa sitä niko? Sitä mä oon vähän. Pasilla kyllä sun asiat sillä voisi vatipuuttaa. Minkähän piikin mä laitoin itten? En tiedä, mutta vois nyt kokeilla nostaa sitä. Joku yrittää ampua tuolta. Ei kun mä yritin ampua sitä kärpästynnyriä, mut mulla onkin nää ei pysty ampua. No kato, jos ne tulee siihen päätyy mut vielä, se, niin... Yks tuli sit sinne sun sillalle äsken. Mihin vituu sillalle? Sinne. Joo, hyvä, nyt tippu sieltä yläkerrasta. Hei, nyt tosin, että tulee ihan pettäällä. Mä voin kyrvän nussu. Mäpä stuuppasin jeesansa. Mitäs tässä nyt tapahtuu? Aha, tääkin on pitänyt uusiin. What? Ampu tai tynnyrin tässä. Joo, ese tappo mut. Ei, joo, eikö se osu toi? Joo, sori. Joo, mä en tappo mut. Ese ampu mut tuolla granaatilla. Onko nerfattu taas tota? Ai, varo. Ei vittu. Vitsi kun... Niin, ese yksi kysymys, niin, että oliko tota... Boltin lentorataa nerfattu jotenkin, että se... Joo. Se ei vielä pitänyt ampua omiin vasta taistelun jälkeen. Ah, niin me sanoin sille vankkureilla vasta, vai oliko, no niin, Pasi oli varmaan joku vankkurin vieressä, niin se ei sekoottu sinne. Siinä oli kyllä jotkut kärryt. Niin. Mä tein osuuko se niinku suoraan Pasi ja takaa raava, kun mä yritin ampua sitä raosta siihen viharuseen. Joo, kyllä se... Kyllä mä räjäin. Mä olin just vetämässä sitä haulikolla naamaa, niin vetää sitä kaalakulmaa poltsillaan. Vähän tasoon. Niin, pienentänyt... Päh. Että niin, että elää tunget tielle. Se oli varmaan se ikään selitys. Mä oon näköjään pienentänyt tota hunterislotti. Niin, kato, nuo pienempiä nuo kuvakkeet. Siihen mahtuu nyt enemmän tohon sivulle, niin kuin noita näkyvi. Ah, niin sen takia sä ammuit mua. No niin, ah, voi no vittu. Mä en liity nyt millään tavalla siihen enää. Jeesus. Ai, senkö takia ammuin mua? No niin. Joo, kyllä, no kyllä. Nythän tämä, joo. No, niin. No niin, nyt mä ymmärsin. Selvä. Hyvä, että selvisit tämä. Ei, Ese, ei. Täh. Takaisin sinne maatilalle. Nöf nöf siellä ja röf röf täällä ja... Vittu, mä vetän itse asiassa Parksilla jo kaulaan kerran, mä olin finissaan sen sillä haulikolla loppuun. Kuulit, että finishin. Sit kyllä siinä joku finissatti heille. Ei vittu. Siinä tuli vähän tasoitus. Sä et ehkä tarpeeksi ajatellut sitä, että kukaan piti finissata niin siinä sitten. On meitusta, että se vittu ihan kuin olisi kuulunut silloin, kun mä ammun se ensimmäisen kerran sitten niin kuin sinne sitä toista. Että se olisi kuollut, mutta ei se sitten varmaan kuollut, vaan ehtikö ne sitten nostaa se? En mä tiedä. Ei mitään muuten Bounteille tapahtunut. Tai niille, ei kun mitään näe. Mille Bounteille? Joku on varmaan syönyt. Ei kun ne, no mitään ne on ne. Mitä valitaan 3 kappaletta tähän, ne on, onko ne poistunut?
Aa, niin ne. Mitä, millä nimellä ne nyt meni? Persetehtävät. Niin, ne tehtävät kuitenkin. Joo. Mulla ei ole vielä hävinnyt tää questline tosta. No ei siitä nyt, kun siinä olekaan mitään, mutta siis se toinen. Billi-hommasta. Mulla on se Billi kesken. Mulla on tosta kyllä 0-2, mutta... Kestä. No mut Billi ihan aina kesken. Ei se siitä koskaan nousi. Pilii enää. Vaan pullot kinisee sinne. Oli kyllä töyly. Eikö töylykin kuin lasi? Töyly. Kaukosäätimelle löin tuohon tuoppiin. En minä kuule mitään. Onko se tuoppi käymässä? Joo, mä teen tuoppia aina käymään ne olut sinne. Yleensä sanoin, että käy täälläkin. Oli hyvä. Nyt vois kuulla. On hyvästi. Niin, oli hyvästi. Terhi peukuttaa siellä. No mennäänkö gruppiskriiville vai lippersuutille? No tietysti gruppiskriiville. Arhumies ja esemies. Se on nyt tässä pelissä, se on ähtyä, mitä tehdään. Pasi tossa näyttää. Mikä? No. Ei. Puutoit. No niin, varaukaa sit. Pitää tehdä puu. Luulin, että kaveri kun tykkää lampuista. Ei ottanut lampua. Oho. Oot sä jossain vierotuksessa käynyt vähän. Mitä? Mä huijasin vaan. Kai mä otin, kun se jätti sen lampun. Saatana psykoopaa. Resiit. Ei mua lampun. Joo. En mä sinä psykoopaatit, vaan minä sosiaalipaatit pystyy. Mennäänkö me tonne Silver Waterille? Vai pikkupaat? Niin vaan haluut sä Church Bondille mennä? No voidaan mennä sinne kirkkoonkin. Tähän tykkää aina kirkosta. Aina laulaa, take me to church. Aivan amärjuu. Nummia aina on. Griffiskruuffille. Nyt me käytiin jo siellä Griffiskruuffereen. Pitää laittaa piikki, kun tulee jotain hakaattavaa näitä zombeja. Lampun tänne. Niin. Aika tuoda valoa pimeyteen. Siellä on pimeä tuli. Sinne valo. Ai siellä olikin. Joo, mä miskasin sinne. No hittolainen. Aatli, että tykkäät kumminkin. Joo. Eihän tosta voi olla tykkäämät. Lähti jonkun linnun. Mistähän päin? No sieltä Nikon luonto. Joo, tuolta nähtiin. Onneks sulla ihan hiljaa. Hei!
Oh hei hei! Ui. Yksi tippu. Ai sä aloit tappaa niitä jo? No ei me... Mä en tiennyt, että saako niitä ampua vielä. Ne on sen ruumissa tossa. Ei nyt juokse oikeelle hyvää juokse sitä ruumista. Miten sä pääset sinne? Onne! Sain tuolla. Oliko se ruumis lampun kanssa? Se onks toisen ruumi? Ei. Tossa. Okei. Okay. Sitten tulla metiikössä siitä oikeelle on ammuskin. No voi vittu. Kannattaa kiertää ton. Täällä kuuluu juoksuaskelia täällä mun. No. On kyllä maailman kömpelöön pelaaja. Varmaan jossain tuolla päin jo. En tiedä kiertääkö selkään, mutta sitäkin voi. Tässä puskassa runkuttaa silulla. Joo. Ampuu mua. Mäpäs heitä sinne jotain. Vieläkin runkuttaa. Soittu kerran. Semmonen inkkaripoika. Okei, se niitä on sitten kuulla. Missä puskassa? Tippu, joo. Nyt on yksi jäljellä nää. Sitten se on se joku sunne mustaan pukeutuva viertsister tai joku. Joo, se on se. Täältä kuuluu äsken laukaus. Joo, sieltä se jossain on. Onko tuota ei? Oi, nyt mä löysin. Enemmän tulee joo. Joo, se vetää tää... Huumeita. Hyvä. Mua on hiilattava. Ja mäkin oon hiilaamassa. On siinä sun muistossa. Kerran asuttu. Asuttu kerran. Ei mä tipu. Taas loppu. Taas jumalaa ton loppu. Ei kukaan ampu vielä. Joo, sieltä tulee toinen tiimi kylkeen tuolta, jostain tuolta. Joo, mulla on ihan... Mulla on pakko hiilata. Joo, kun loppu taas pistolista panokset kesken, kun oli sen naama esiin. Zombi. Onko näkyä havaintoa vielä? Mulla ei, mä vakuunin sen piu. Voiko laittaa ampu pitsingiltä, siellä on tuo boss. Voiko olla mahdollista, että sieltä... Hei tuolla! Nousee niinku tonne metiikköön. Eli kiertää tuota. Mä veikkaan, että ne havittelee tonne kärrille. No totta kai, ennenkä ne tyhmiä. Onneksi mä käytin jo tyhjien tässä. Jos oli semmonen niinku... No en tiedä minkä... No se semmonen vähän viininpunainen, tummanpunainen semmonen... Vähän viiniin menevä.
Miiliä. Nainen se semmonen tummana. Alku. Ai vittu, se oli ihan naamais. Ja tietenkin panningen. Siinä se on. Tarvitaan joku mölly. Siihen tuo jäikin. No, ainakin vaihdettiin sen kanssa. Mitä pelikortteja? Jep, säkin tippu. No oisit nostanut, eikö mitä tässä pitää aina sanoa? Miks et tullu nostaa? En mä tiedä, että olette maissa, muut olisin nostanut varmaan. Ai niin, unohtako sanoa, voi vitsi. Niin, eiköhän nyt muuten olisi. No niin, ei kukaan pyytä. Ei saatana, silmään suoraan. Ampu saat. Joo, tähän voisi lisätä ne tommoset... Mitkä vitun kolme tappaa? Eikö niin? Mitkä vitun... No varmaan tää vihollisia. No niin, siihen tapoon pöllisiä. Inkkarin kanssa väskättä siinä, niin ammuu sitä sitä. Tässä aseita sieltä tulee ese, jotka samat, onko taas Pasi ja ese ostanut molemmat niin täyteen noita? Eikö mä ostin katoin, että karhumies tulis se tota Quartermaster, niin vois tehdä automaattikaveri, mutta ei tullu yhdellekään, että mulla on inventaryt. Niin, että sä ostat karhumies ja ese ostaa näitä maatilakavereita. Joo. Klassikko mies. Pitää alkaa selvät roolijaot tässä hommassa, että... Ootte haulikkomiehiä kaikki. Millähän se itse tulee sitten? Ilää kyselle tommosia, hei. Eikö, oliko se kielletty? Joo, et sä nyt kuulu vastauksesta, että don't ask. Herra Jumala. Tota pelkkiä erikoispanoksia, ei voi käyttää normipanoksen, että setten kanssa ei paskata se. Eikö pitää haulikolla tässä kohistaa, niin kun voi siirtyä kivääriin. Jos et huomaa tuosta seurannut äsken. Joo, ei mä ajattelin, että ehkä se, eikö se parempi aloittaa sitä toisena, niin on se tuolla. Hilpa. Mitä? Se on joku semmonen, joku hilpili. Niin piti pottaa. Niin se on niitä kaverit. No, hilpili. Hilpilis have eyes. Sä kuullu sitä biisiä? On ihan mahtavaa. Ei vähän pelottaa, että niillä on ne silmät. These hilpilis have eyes. Oh Pölläriä. Laittako pölläri vähän silmään? En tiedä mitä. Ja
Ei tarvi selitellä, että en tiedä, kyllä me ymmärrettiin se tosta, että ei vaan niinku lausessa ei mitään järkeä enää, niin silloin tietää, että ollaan asia ytimessä. Joo. Pitää silti, että jos on jotain sairaita ihmisiä, jotka ymmärtääkin jotakin tommosia. En ymmärrä. Ja sehän se rupisi heti naureliin, tai se ymmärsi sitä. joo, se sai heti jotkut. Varo, ettei tukehdu tuohon heinään sun suussa. Joo, se on vähän huonompi homma, jos se imaa sen rööriin. Miks nää omat ei enää oo keltä? Eikö mitenkä ne piti olla? Eikö ne ole painaa sitä eetä, että ne on keltaiset äärit? Nyt ne ei enää minkään väristä. Hei. Ei ollut niitä mielestä hyvää uudessa. Taas kun CC hakkaa sen naulusta päältä. Se oli Niko! Miksi sä rupesit nauramaan yhden? No, se oli varmaan niin hauska juttu kuin sä. Aa, totta. Ei mä tain. Hei, mikä siinä? Leveerikin oli se. Harmi, kun mulla on semmonen ase, sillä ei vielä leveerikin. Se oli ese. Ai mitä? Eikö joku löi mua puukolla selkeen? Niin. Se oli ese. Etkö sä nyt ymmärrä sen? Niin ese. Vaan itsemurhata. Eskärryn toisen. Mä katsot, että oliko noin vihollinen, mutta ei. Mä pääsin autossa, mä ammun sitä. Pitäisikö sitä ampua vähän? eikö se ole se erikoinen? Mä pääsin vähän auta. Kuuluu vaan päin. Mä mennäänkö Arne Pariisille vai jauhopellolle? Mä mennään uudestaan kuolemaan sinne autoon. Lyhempi reitti. Niin, no sen tekee just ei usko. Oi vii. Ehkä me mennään sinne kakkoseen. Mä sitten tekin kakkoseen. Mulla on sitä... Mituu tuli mies, mitä sä täällä teet? Hei, mä tuun auttaan. No se kuuli sen, että... Sä et tykkää sitä. Sori tuli mies, mä löin ohi vahingossa. Joo, mennään kakkoselle sitten, eikö se? Se on ihan hyvä. Niin, kun ei jaksa juosta tuonne satanan persessä. Tässä varsinkin, että vaikka tää lähtis nyt, niin tuota... Ai, vitu on k***tore. Jaha. Ampaa. Aa, sillä ei tuplalaukaukset. Sieltä oikeeta puolta. Tää helppi. Se on sieltä oikeelta. Oikeelta? Joo. Tuolta? No ei. Kuului askeleen lähen. Sen talon takana vaan. Montahan mitä oli? Näkee kaksi. Tän siis näkemään. Siinä liikkuu sen tien. Aha! Oh. Se oli tynnyri. No kiva. No kiva juttu. No sehän oli nopea matsi. Joo, aika bueno. Kiinter taas on vähän. Olipas kyllä ihan tätä paskaa. Ei, ihan kuravilli paskaa oli mun mielestä. Muut olisin voittanut, mutta sillä oli vittu tynnyri. Ampu tynnyrillä suosa. Se toinen ampui mua, ja sitten mulla oli joku yksi heltti, ja sitten tynnyri
ammuttiin sit. No mullakin nyt se toinen eka ampumaan, sit mä rupesin väistelemään sen ampumaan ohi ja heti perään toinen laukas muuhun jonkun aidan läpi ja mulla oli niin vähän helttiä. No nyt otetaan joku... Milläs... servulla me ollaan? Eurooppa-servu. No Weissner-ryssä. Vähän niinku siellä on huonompia pelaajia totta. Nyt ei voi vaihtaa. Täh, voitaisa vai? Tää pikku jekkua siitä kuule. Jekkupatteria kuule kaverina. Tää helveti aseita meitsillä tän. No, tämmöset on laitettu. Extended Bornheimit tulipanoksista, sehän kuulostaa tosi hyvä. Saanko lahassa ihan paskalta? Haisee paskalta. Mistähän se voi johtua? Mitä oot tehnyt housuillesi? Miksi? Ja miksi oot? Voitko vastata näihin muutamaan kysymykseen? Mitä teet ja miksi? Ei saatana, eihän täällä edes oo sitä, no. Ei pysty kaveri vastaamaan enää. Vaahan kulli. Se kullilutku siis. Ai tuo Petrus on kulikki. Ei, meidän vaatturihan se siinä. Kaiden Taylor. Voitko tehdä paremmat vaatteet meille? Joo, että ei aina paljastuta. Vaatteista se on kiinni, että ne näkee meet. Niin on. Kyllä vaatteet naisen tekee. No. Ai, että kyllä naiset yksi, vaatteet. No, tuo on kyllä kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Mene. Joo, on se. En mä tainnut sinne ketään tänään piilottaa. Joo, kyllä mä neveen kellarin, joo. Onpas kyllä nopeita pelejä. On, on. Hyviä pelejä. Aivan mahtavia kuule, ette arvaakaan. Se veti... Noni, manaa jää puppolaa jonnekin osoitteeseen. Siellä yks kaveri ihan sekas. Kuka? No sinä. Aha, miten niin? No kun heilut siihen malliin, että nyt on riivattu. Oho. Esee, miks et sä tee mitään? Mä en lukee tossa semmoista artikkeliä. Eri valehti, osa lukee. Joo, kävin katto sen artikkelin kuvia tossa. Tuli vähän appiesiin. Oli aika lyhyt artikkeli. Tää pitempi. Maassa päässä. Täällä on sitten kolmenpanoksia ja täällä on erikoispanoksia niistä. Kari, en mä pysty kuulemaan. No, no täällä olis kassakone. Mites kuulet sä sen? En mä kuule. Jättäkää tätä huumorin päässä, jättäkää tätä huumorin päässä. Tulee, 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 tulee.
Ai vitsi, varoitinko mä sua vähän liian aiksi. No meni se silti. Mut siellä oli se erikoispanoksia siinä huoneessa. Normipaukkuja mä tarvinkin, mutta missä se vittuun kassamassiina oli? Tossa. Joo. Tossa on murta. Häh? Normipaukkuja. Vittu mitään sekoilu. Ampuuks sä joku? Häh? Ei kai nyt. No voiko mä kysyä, että ammuttiinko teitä? Pahaa pörnäys oli se. Siihen malliin aseenlaunat on ollut, että heti alussa ammuttiin. En miksi kärpästä mä enää muuta. Nimittäin Battlefield Live. Ei oo. Mä oon ihan ainin. Mä viintelen. Noni. Zombinainen tuli tielle, kun mä olin viintelemässä. Kuka mulle nyt maksaa nää viintelut? Miten niitä pääsee sitä uutta juttua käyttää? Mitä sä edes muuten tekee siinä? Missä sä puhut? No sen viittelyn tilalle mikä tuli. Eikö se on? No siinä luki, että vaikka tsariitin on poissa, niin se ihan samalla lailla toimii. No mitähän se tekee siinä? Samoin juttu. Ihan samoin juttu. Se, siinä se kysymysmerkki, niin siitä se näkyy, että mitä se voi antaa, mitä palkkaa. Ei, mutta mitähän se tekee? Niin se tärkeä, joo, en tiiä. Niin, ei se mikään, en tiiä. Ehkä se ampuu vaikka luodin omaan päähän. Tärkeä, Antti, se ei muistunut, että tärkeä. Ei se mitään sitä saatais. Joo, en mä kiinnostunut vittuakaan se, mitä se tulee, vaan mitä se tekee siinä ämpärillä, saatana. Joo, sori, se on nyt ei ymmärretty kysymystä yhtä. Ollaan vähän tämmösiä jälkeen jääneet. Mutta hyvä, nyt on jokaiselle kärryä kuule tarjolla. Mä en tiedä, ampuuko ne tossa meidän eessä olevalla kampaudella. Mitä tapahtuu? No mä koitan päästä tappaa tätä. Ei kun mulla meni nuo... Iimi paskat lensi päälle tosta. Tää on vitsi tää vituun peli. Mä sain myrkkypiikin, menin toiselle kerralle, sain myrkkypiikin. Mitä sä tuhlaappasin niitä? Miksi sä noin? Mä halusin myrkkypyykin. No miksi sä sitten valitsit tommosen, jos... Kun mulla sä oli niin paljon. Mä et ihan... Mitä jos pesee vuonna vaikka ottaa tänne? No, kummalle me mennään. Aivan. Tänne meidän omalle. Tänne meidän omalle. Omalle. Tää oli tää meidän kluuttu. Meidän oma. Vähän paska paikka. No henkilökin. Eiku. Kun ollaan paljastettu niitä. Even cares niin. Hän ei välitä tuoluksi. Mä välitän. Jäitä puhua. Ikkunassa liikettä. Jaa. Narks meni sinne pystyyn.
Pääsepä siihen. Gramofonia. Sääs tässä talossa se vittu. On on. Tossa katossa. Tossa se kärpäs. Kärpästen rouva saatana tulee portaat ylös. Ylä- vai alakerroksessa? Yläkerroksessa. Se oli ajat sitten. Joo. Pitäisiköhän sinne lähteä vähän jotain... No, nyt ne sai sen. Onkohan tää yksin täällä? Mä lähden vähän. Mä katon kans tältä vähän eri kulmasta, niin mä tuun lähden. Mä heitän kärpäset sisään ja katon ylös. Mitä helvetti? No. Tapukaa vaan. Joo, tulla tulla. Ai se on siellä yl. Vittu mä oon. Yks on täällä alalla. Miks ne on vittu vaihtanut näitä? Siellä useampi se vaan peittää. On, katso, joo. Varo, ettei sä toinen räjähdä sitä. Se menee sen toiselle ovelle. Varo, sinä yläportas. Hommaa. Aina ne kerkee vielä kertoa, että mikä niitten seksuaalinen suunta on. Ei vittu sillä on. Oli miekkapelle. Joo. Joo, ei pärjää muuten kuin tommo. Että kun meillä on semmoset neiberit. Jaha. Kyllä se on nyt sitten automaatti. Joo,
hyvää vaan. Ai mieletkö pankkiautomaatilla käydä vähän? Niin, vai? Hakemaan skillejä vai? Vai ihan kahviautomaatilla vähän kahvia. Tässä on tää yksi jouskari pelle vielä tästä. Oh jee. Yeah. Nyt se osais laakisi. Mä onpas muuttunut tyhmäks, voi jumalauta. Hakkaako se puukolla sormien väliin? No, kun se heittää tommosen hyllysin tonne. Ei vasteetunut, kun sä riitit, lähti petti sen satana. Sä et voi ymmärtää sitä tunnetta, kun sä et nää vuoroin. Eikö siis... Eikö vittu se, että sä riity lähti? Silleen riitti, niin kun sä sitten saatana annoit sillä niitä paskaa sieltä. Sano, niin aina valit, että joo mitä paskaa tuli, niin se ei jaksanut enää elää. Hyvää hyvyyttä, katselin sitä sun viiltelyä sinne. Anto vielä aina tsemppipalkintojakin sieltä, niin sitten nyt ei... No vääpäs katoon myös, kun mä... Wow! Awesome! Wow! Annatko sä nyt huormita? Eikö siis... No niin, ei antanut 500. Vittu mitään paskaa. Niin aina tuo 500 expa, en mä tee sillä mitään kun... Mä saan 709 no niin. Dollaria. No sen takia sulle sitä rahaa, kun sä saat aina noista jotakin, mä saan jotain 500 expaa. Sä vähän nuoleskellu sitä Sariti... Oliko se nyt sitä mitä... Brändkästä. Niin. Mä sain vain leepelin sieltä. No niin. Useri! Voit tunkee poikittain sen sun auneriis. Saako? No sitten vittu ammut sieltä sinne. No niinhän se yleensä käytetään noita asioita. Sit se potkasee sillä suolessa niin kova, että paska tulee suusta. Can you tell me something else? Vittu, että mä oon väsynyt, saatane. Alkaa olla aika väsyneet jutut. There was problem loading this web content. Paras mulle paskakin hous. Saakeli, ei voi enää mihinkään luottaa. Oh, käännyt on hätään. Ei voi mihinkään nykyään enää luottaa. Miten ne? No, tuli vaan mieleen. Mistä sä arvasit tämän? Niin, olisiko joku käsikirjoittamalla jotain uusia vitsejä sitten? Ah, se on paska saata. No niin, tuo on kyllä kuultu kanssa aika monta kertaa. Se on ihan hyvä silti. No niin, joo, käy. Jääs ammuskelun kerran täällä. Ei joku vittu ampuilema. Mä löin sitä zombia, saatana. Joo, et kyllä lyönyt zombia. Irtas tosta sun karhunaamarista vähän talliin. Sori. No, sori joo. Tästä on Beast Base. Ihan paskalle. Mäkin ammusin zombia, sori. Älä myllypii. Oli tossa viippistä meilu. Mitä? Eikö, että käyväkö viippingstoneet? No, minä tiedän. No, ainakin mä käyn olla kärryllä. Työ voitti käydä missä haluun. No, käyväkö sun perheen luona? Ootko no, ottaa ne mukaan sitten, kun lähe? No,
No, yleensä se kiristyshomma menee näin, mutta nyt kuppee kuulussa sitten, että sä haluat sitä enemmän. Jos et katso, niin ei tulla hakemaan. Niin. Eikö jaksanut koiraa hoidella? Mä hoitelin jo yhden sitä. Aa, niin se riittää. Hän on kaikkia vaan hoidella. Niin kaikki. Mulla kyllä tossa äsken, kun mä olin yksin, niin mä 3 koiraa. Maa lauta, saatana. Toi, se on aina tuo sama avassa. Onneksi oli iso palkki, muuten jos kaikki. Tuo, tää oli lähellä. No ärsyttääkö sitä aina tuo annas, että öljyt maassa ja... Hei, täällä on taas toolbox, jos tarvitsee, jos ei tule jotain hyvää. Hei, täällä on sitten myös tommonen, jos tarvitsee aseille jotain... Expa juttu. Se sininen. Oi, saatte tulee! No niin, vähän. Tossa oli toolbox. Eikö sä passee sen paksi? Siinä on vielä yksi jäljellä. Oi, mitä helvetti? No niin. Täällä on laikkuutti. Vittu mä heitin sen sitä. Voi perse. No, ootte itse nyt vai et sä? Eikö siellä on vielä? Siellä on vielä toinen. Mä en ottanut. Mä sain räkiin tosta. Missä oli laite? Tuolla on yläkerros. Ahaa, voi kilinpäris. Jaa, mä häkin pitää. Nyt vaan sinne kuulla sitten. Saatana. Tähän näki, mä ajattelin, että mä lennän alas hirveemmin. Eikö niitä koireen tuennu siellä? Heti alkoi se toimimaan. Onpas treenattu perse. Lähinnä vaan mustilan kukoilla. Mustilan kukoilla. Mikon vähän. No, tulkaa sitten tänne Sille, kun kerkeet. En mä usko, että me enää päästä. No niin, on. Se olikin vaan semmonen muodollinen kysymys. Aa. I'm in the passion of the Christ. Minne sä sanoit? Joo. Ass of the Christ. Ahaa, Christ's Leanin. Joo. Just. No tämähän mä tiedän tämän paikan jo. Punainen. Tossa on jo heti naama es. Siinä on! Reptail oli sinä. Et laittanu mitään paskaa, saatana! Painoi ykköstä ja ei vaihtanu asettava pitää. Siinä mun naama edessä se kaveri. Miten mä en osunut siihen? Teräs polepasin varo. Tapettiin toisemme. Toisemme tulee toistakin selästä. Sit vaan ja sitten useidat sen. Heitä joku mölli. Ei oo. Niin ei. Kun heitin sinne järveen. Tää sillä kaverilla on sillä matkassa. Mihin se toinen peli? Vai lesko se äsken? Sen mä heitin heti alkuun. Mä hiilaan tuon ensimmäisen puskin. Vittu, mihinkä mä olen osa? Maailma. Hän se hyppii sinä kun Aasia sitten vittu. Yrittää hiippaa ne. Ne varmaan nostelee sitä, joo. Joo, ne saa kyllä aika paljon sieltä koiraa ja zombia ja muuta peräänsä. Ei
osuu päähän, niin ei osu päähän. Se toinen osuu päähän, niin toinen osuu päähän. Voisi olla selos näitä omia pelejä. Meinas tulla aivostus, mutta ei tullutkaan. No, meinas aivot. Kummasta ne näet? Mun naasta. Minähän aivostan sieltä joka päivä harvaseen minuuttiin. Aivan. Joo, miksei se vaihtunut siihen mun haulikkoon, joka painoi ykköstä ja painoi kakkosta ja sitten vääntelin kolmosen kanssa siellä käsiä ja lampaita ja hampaita. Ymmärrätte varmaan. Mhm, todellakin. Paljon se automaatti maksaa. Ja liikaa. Aivan liikaa. Aivan liikaa. Pitänkö me nyt se Reykjavik? Sä voit ihan koko ilta mennä ilman vessataukea. Ja kaveri pystyssä. Heti alko. Väärät panokset ja... No laittaako eseen valmiiksi, mä laitan sitten kun mä tuun peliin niinkö? Hyvääpä se nyt on asia pyssyä. Hei mä kikkataan, saanko mä vielä karhuukkaa tähän. Nyt no. Anna se. Laita sitten rediksi kun lähet, niin mä pistän. Tuli paskaa. Täh? Noin. Mitä? Eihän tällä mun äijällä oo mitään vittää. Tuo, missä tän kamaa? Mitä vittua tällä tapahtuu? No, mäpäs varmaan menen sitten. Mitä, mihinkä vittuu sä oot menolta? Et sä nyt mene vittu mihinkään, saatana. Mitä? Niin, täällä ei eletä. Voi jumalata. No mennään sit saatana. Älä nyt, kun mä oon menossa kuseelle. Nyt äkkiä sitä. Mitä? Et mene nyt mihinkään. No niin, laittakaa te valmiiksi vai oliko se? No niin. Et nyt mene mihinkään niin itse. Joo, perp. Joo. See you later, alligatorit. Oliks hyvä?
Ei se ei laittanutkaan rediksi. Mä voisi lähden myös Karille. Kari, edestä vai takaa? No sit Vesa. Ja sit Vesa. Vesa eestä Kari takaa. Vaihtakaa. En mä enää ymmärrä. Mutta hyvät psykoosti. On aina. Jos joku elämässä vielä on, niin hyvät psykoosti. Niin. Ne on aina. Jaha. Ei jumalata, mihinkä on taas? Noniin. Vittu. Kuva oli taas hävennyt. Hävennyt, joo. Se on se häpeistä pelaamista. Kyllä. Taas häpeis. Onhan siinä Vesalla menee eseessä vai mitenkä pääs? Ja kaupallisessa yhteistyössä Oriflame, Tendercare, parasta voidetta huuliin ja haavoihin, palovammoihin ja muihin ihovaurioihin. Hoitaa ja lopettaa kutinat ja... On hyvä, että sä harjoittelet näitä. Ja toimii myös... Tänään sponsorina! Tiedätte kyllä mihinkä. Tänään sponsorina kelloks. auttaa masturbeittoria vastaan. Ja nykyään myös nälkääkin. Aada, onko iltahammat tehty? Uhuu. Onko ketään kotona? Joo, laita pupuille samalla iltapalat. Joo, Tässä piti käydä. Käypä nyt kattoo, ettei taas unohu ja kohta joutuu uudestaan kysyä. Joo, hyvä. Joo. Hyvä. Hienosti. Onks tää läkkäkään? Ei olla kyllä. Mitä saa nyt touhua? Häh? No mihinkä se pasiika tuu sitten? Oh.
kyllä auttaa tähän. Ai mihinkä? No tähän. Tähän elämään enää, Jeesus. Joo, ei. Tää se Nikko on nyt laittanut. No. Missä? No. Missä oot? Piti vaan messäkään eikä käsitellä. Niin semmonen viesti oli sun kuva. Joo, se Jeesus on te kaiken syy, että elämä on tämmöstä, niin saatana. Siihän sinne vessaan meni. No mihin sinä meni? Samuille. No sun piti mennä vessaan vaikka. Eihän sanoa. Kussa elämä kyllä. No ei. Niin, ei aa. Ai kuseetti. Silleen, ei ku kuseille. Aa, vessassa eikä. Äihille. Anteeksi, mä en muista niinku, sä asin sieltä terassilta vai mistä parvekkeita suoraan. Naapuri. Ei kun tuolilla vaan istuu. Kulkeet päässä. Hevonen laukkaa sen. Ui, täällä on kukin. Aikaa tommoseen. Kastelun taas. Kuka on? Yritin sää koiraa. Arva osui. No, ihan nyt voisin veikata, niin et kyllä osu. Menikö väärin veikas? Joo, nyt kyllä. Kuka sen hevosin kanssa ratsastaa siellä ihan hirno? Vähän eläimellistä menoa, niin... Käyväkö tosiaan Daabitin rantsilla, kun tässä tota... Jos mä saan laatikon... No ei, kyrpänaat! Nää on varmaan muuttanut kyllä sen jonkun päivityksen jälkeen, että tulee näitä saatana piirtejä. Ottaaks Nikko on sen laatikos? Mä otin jo... No mä en ottanut, kun mä en tarvinnut. Joo, mä sain taas piikkiä vaan sieltä saan. Nyt on muuten actionia mä voin kuvaa. Oi. Aija yli. Ei vittu, he mä voin katsella mulla piikit. Ei vun herran jumala, onneksi muistin. Ei, älä tuu tönimään. Niin, töni itses unee. Tai itki. Eiku, oho, eihän noin saa sanoa lapsi. Ei sano. Mennäänkö pitchingille, se on lähimpänä. Pitchille. Joo, oh, pitsalle. Joo, oli kyllä... Tuli miestä ja meatlavereja zombeja, mutta onneksi kerkesi ottaa sen sinne innon. Onks tää se pitching tori? Joo, pitching tori. Kaksi tuli miestä tuolla. Oi joo. Kaksi miestä tuli, tiedä. Aika kii. Silleen hyvällä tavalla. Kai. Oho. Jaha, kuulijakin alkoi pelaamaan. Häh? Mikä? No sä aloit pelaamaan tän... Oi vittu, tää on siellä ihan taas. Ei tää nyt ihan toimisessa. No nyt alettiin pelaa, selvä. Nyt kuulemma alkaa. Hengitä ja hartiat rennoiksi. Ei, no niin, nyt ei tässä oo yhtään. Rupee miettimään liikaa. Miten? Miten hengitettiin? Oliko se kaksi sisään ja yksi ulos? Eiku, se oli näin. En muista enää, mä en kuulla. Se oli näin. Ei pysty. Paha kun ottaa sitten, miten hengitettiin. Oispa hyvä.
käyttää sit hengityskoneessa sitten. Minkäs tekee? Ei, mä en muista miten hengitys. Ei mulla mitään muuta. Ai senkö tekee mulla on semmonen hengityskone? Joo. Mä rakoitan niitä lintuja varoja sitten, kun kaverit. Aara. Aaran pikaksi. No mä oon aara. Tsemppaa nyt vähän. Miten musta tuntuu, että täältä loppuu se harras? Oh, tuttu. Nähä, sä näet zombit tuttu. Eikö tää olikin spider? Mä laittelen jo tänne toiseen päähän vähän. Laitetaan pitää ne miikkit hengissä. Ei ollut tää lampaa. Missä? Okay. Ei, ei mene ihan tälle yhdelle. On se kuollut. Voi ei. Tänne tarvittais vielä tänne ovelle. Minäpä tulen laittamaan oveen. Nyt koirat innostuu. Olikohan ne meidän vai? En mä omista noita koirat. Tää jopa kertaa yhteen. Tossa on kalteri. Pasi tähän. Joo. Läpä se tuplaan sitä, että... Onko ne kaikki päätöikkunat? On, joo. Tää on tää sulehtumalli tällä kertaa. Joo. Tää on niinku, että tää toinen ikkuna on se. Ei pysty tulee sen. Mitä vittu ne koirat räähää vielä? Et. Oi! Käs! Tässä Anno saa näköjään laittaa. No niin on. Mä ite laitan. Laitanko ite ja... En. En myönnä mitään. Mä on niitä muitakin oviaukkoja. Ammuslaatikon päälle. Ei täällä helttiä sitten ollut kuitenkaan. Ei multa saa tästä. Mä tiiän kyllä mitä. Multa saat vähän helttiä joo. Sairas mies. Niin montako iskua helttiä sä halusit pasata? Tää mun lekaan nimi, sehän on heltti, niin montako laitetaan? Montako? Tommosta vitsiä mä varmaan ei sieltä ootin. Joo, hyvä, että demonstroit sen, niin ei jäänyt epäselvyyksessä joku ei tehnyt. Joo. Täällä tehdään vähän tuhmia juttuja. On se sairas.
Oli tämmönen putki. Mä oon verkossa. Vaan tuu haastaa. Ei tainnut tulla laitettua yhtään oivaa. Ai ai. No ei tällä näe ketään. Räjätli miit löydy. Ja mitähän se teet. Haluin näitä... Tuossa oli toinen. Eikö se otettiin ihan? Ei. Näkyy. Tulee mitä? Tuolta Northeastista. Ei nyt enää voi tulla, kun meillä alkoi jo huumori. Oli takaisin, mikä takaisin? Ei vittu, ottakaa mua. Ei pysty. Mä laitan Arsa. Mitä? Kaverit tuli, kun oli jo silleen, että meillä alkoi jo huviittelukerhot tässä huoltumaan. Kaikki panoksetkin mälletettiin. Sitten kehtaa tulla. Viittu jotakin, niin sitten ei pidä. Mikä se oli? Jotain tuo zombi hakkas, niin mä ammuin siihen. Siis mitä sä ammut sillä, kun sä tolleen? Tehän... Ei sillä oo kun näy kuin yksi kaveri. Aija. No en mä nähnyt kyllä, kun sä yhden. Tappas vielä uudestaan. Mä ajattelin, että ne on niin kaukana, että... Ei näy kun se yksi vielä. Joo, voin mä kattoo. Joo, yksi siellä pyörii. No, pitäisikö se tappaa sitten? No varmaan sitten jää. Tee tonne. Tuolla. Ai vittu, miittis löi mun. Oi vittu, jos se on sinä mun vasemmalla. Kiva. Ei, on täällä enemmänkin porukkaa, saatana. Yksi tippu. Joo, se yks pyörii tuolla vähän kauempana. Pystyykö nostaa mut? Mä hoitelen sen. Missä on kauempana ja missä suussa? Northwestissä. Mut se on just nää se. Noniin, eli... Voidaan yrittää mennä nostaa sitä... Mä oon itse suussa. Luuttaan tää. Missä se yks kaveri? No, mä aion tässä nostamassa. Aha. Jossain tuolta. Vittu, mä en uskalla mennä luuttamaan enää tohon. Joo, ei. Mä lähden kertaa oikeelta. Herran jumala, että saatana susimies oli karhumies tullut. Kuka asia? Tossa. Tippu. Onko enää nyt ketään? Ei oo näköä mulla. No, luuttaa tää kaveri tästä. No pidättääks te vähän vahtii? No... Joo, mä lähden vessaan suojattaa. Parai olla sitten kuolematta. No nyt ei näy. No voitko kattoo? En. Ei näe.
Nyt en näe. Mitä? Avaa sille. Tää vielä tota monen diikoi tonne, että ne luulet, että siellä vielä sovii tällekin. Menee sinne tietenkin ihan innossa. No mikä tuo nyt oli? Oh no, joku ampuu. Sää vittua tää yksi on heitä. Mikä se on? Ei koskaan tiedä, mitä voi olla tämän vastaan. Varulta pitää aina välillä hyppiä. Ne menee just näitä kurit sinne. Tää on tynnyri noista. Tää niin, jos se ei ole pentti tässä selässä, se ole. Näin kävi itse asiassa peliliike. Miksi ei voi se tuutella, kun mä ees koskaan? Tosta vähän tynnyri tulee. Ei päästä kukaan puhutella se sen laivan. Tosta noin ja linnuillekin terveiset helvetistä. Tuli mielessä. Terveiset saatanasta. Linnuille, ei koirille, mitä vittua noin yleensä onkaan. Lintukoiria, no niin. Sä mua oli. Ei jumalauta, vähän viimellä tulee toi. Ei, tulimies. Se on sinun ampumaan, hoitetaan nyt. Sinä sen halusit hoidella. Miks se mun kimppuu sille, kun mä sitä ammuin? Ei nyt käy yhtään järkeä. No ei tässä paljon ookaan. Menee linnuta. Käännä mun puhelimelle. No. Meille jäi headshottia, tuli tossa kun ammuin vaan pää ihan silleen umpipähkä. Varmasti. Mikä täällä pilisee, saatana? No en mä tii. Pitäis varmaan joku tietää, jätän tänä äänet kun täällä. No ne on semmosia. Okei. No, oak stray. All right, great, great. Offspring. Eikö mitään offspring? Hyvi saat. Aha, sä mutkittiin pihalle. Ei mä nyt noin huono olla. No, aika paska kumminkin, niin en mä nyt. Ei voinu ottaa riskejä, hei. Ymmärrät kyllä. Pelihän se aina päättää, että rankkaa. Olit liian paska, tuli. Mitä, en mä nyt näin huono olla. Ei, älä nyt noin. Jaha, sen nyt sitten os. I'm a mountain man. Tää mäkin satana. Näin mä nyt samalla aseella menen. Vähän niitä huonoja aseita vaihtelemaan.
laittaa nämä upgrade-pisteet johonkin. Puff. Lää. Puff. Lää. No niin, ei, eikä tänään lähtöä. Ei jumalat. This is my best play. Lapsetkin servaamme. Please, no kill horse! Mitä sä riehut sen? Mä muistin yhden hasen jutun. Niin. Ase vaihtu aseet. Mä? No, joku maapetturi. No, perkele. Ei ku... Perjantai. Saanantai, joo. Mä vielä oo mitään vaihtanut. Mä vaan täyttelen näitä ukkoja sillä veli, kun te rassaatte sen. Kaveri täyttelee ukkun. Mä olin jossa valmiina, mutta... No kyllä, täälläkin osataan se elää. Sä nyt yhtä tarpeessa. Siis mennäänkö me nyt samalla sitten vai? Sä saat ihan päättää, millä sä meet. Ei kai tässä vapaassa maailmassa mikään ole kiellettyä sinne. Joo, niin jaka veri vaihtoa ukkoon. Ja ottaa jotkut pelleaseet sinne. Nee. Mistä ne löytyy ne pelleaseet? Ihan vaan sieltä. Sojottaaks toi mun jouskari taas taivaisiin? Aivan niin, jos sojottaa sun. Hienosti sä se kyllä. Hienosti sä ammut sillä yhtä hienosti kuin sillä valsiosellakin. Paha pörnäs, mutta en nyt vaan ymmärrä mitään. Ei siis, kun ei aina muista, että kumpi se ampuu taistelussa. Ah niin se, el klassikoko. Joo, kato, ei sitä, ihan niinku heti unoa. Ei sitä vartin päästä enää muista, mutta... Minä voin unohtaa, mutta en anna anteeksi. Joo, ei anna sitä olekaan teeksi. Vähänkään. Anna sitä, ei ole teemuksi. Pellekierros. Joo, sanosti kun se loppuu. Do you need some practice? Explore the training mode to enhance your skills. No ei, tää jää auttaa. Sä ite kirjoittanut ton viimeisen adaa mitään? En mä nyt noin hyvin osaa kirjoittaa. Onko se ruvennut Aada itelleen kirjoittele sinne jotakin? Joo, ei se on tota. Rikost sielläkin. Jep. Ja sä Aada kirjoittelet nyt sinne, elää nyt tommosiin! Arvasin oikein, ja se on jouskani. Joukarimies. Onko sillä kaksi pistolia vai yksi pistoli? Tähkellä. Vaikka yksi. Meidän on niinku jättänyt yhden slotin käyttämättä, minä on se kuva ajatti. Joo, se on kyllä. Käänteinen skilli. Kyllä. No sinä, kun sulla on meriikka ja pikkuse. Ai, ja voiko tässä sillä ottaa kaksi pistolia? Ei saa. Ei vittu, kyllä en haurata.
Mä oon nyt sanoa selän lobbyissa, saatana. Sama kuin joskus Pasille sanottu, niin... Tää ehkä ne kuunee liivotta sitten sanottu. Täällä vittu elvistelee sitten sille. Näin. Luulis nyt, että tietää. No, mikä sulla on tähän täällä? Montako tuhatta tuntia sä oot pelannut tänne? Mikään sen lähdet maksaa? Zombit maksaa meidän laskua. Onko testimoni churchit? No testi, kelinkirkko. Voi olla yksi large ase ja yksi pieni ase tai kaksi medium aseita ja tuplapistelit on medium aseita. Ja sitten... Niin. Mut sit voi myös ottaa. Voi olla ihan ottaa aseita ollenkaan. Niin. Voi olla myös hobo. Ei mee! Se saatanan piikkiä taas sieltä laatikosta mulle. That's it. Mutta eipä voi mitään sanoa, kun se tuli se saatanan piikkiä. Sä kaase kukaan kukaan, vittu kun kaikilla on samaa äijä sattu. Mä en sitten kukaan mä osaa käyllä. Jumalauta. Sinun pitäis lyö niitä zombeja, kun lähtee jahtamaan sua. Ei, kun sinä ammattitiimipeluvideoksijana nyt kato läpi, niin sitten ne muut jutut saamaan kaikki. Ei, nyt kun sä kato ite, niin kukaan muu jotain niitä. Sitä ei nähnyt. Ai me mennään silti sinne, okei. Okay. Minne? Ja olette lähditte tonne Assinille joku tiuksi tonne päin. Kai sä nyt näette, että kärrythän siellä oli teissä. No joo, mutta vaatte, että hei, nyt joku ampuma. Musta varmaan voit päätellä, että kukaan sanoo. Ai mistä? Hei vittu, kuuluuko se sinne? Mä koen. Kaveri jää kiinni. Pitää laittaa esee kovemmalle tuota Steamista. Ei ku Discordissa, niin kuulee Steam. Vielä paremmin. Steamista. Helvetti. Kohta ammutaanpa siihen uudestaan. Mä korjaan sen ilman. Saatana, ennen kuin sä kettäsit sen. Tuu tänne sano! Okei, taas alkaa psykosta. Yks taas juoksee siellä kilometrin päässä eilen. En mä tiedä mikä sillä kestää kun... Kannata zombeja, kun passi ei vaan hakata. Ai niin, sä juokset niitä karkuja ja sit yrität jättää ne mulle, sit kun mulla ei ole staminaa hakata niitä, niin sit lyökin suoja. Alright, again, Mr. President. Miten vittu se passiikin on tuolla 2 kilsan päässä? No kun sit ne loput zombit jää mulle sieltä. Onks tää nyt porukkaa vai oot sä kyykky paskalla muuten vaan se? Tää on, kun nyt tää panissa, onks kyllä tänne varmaan porukkaa on. Ai ja, niinpä onkin ja. Tää on kyllä ihan klassikko matsu tänne. Ei vittu, mä oon ihan sekas. Mä sä sanon heti mitään. Ei saa, en mä tiedä, että kaikki pitää. Noniin, kumpaa aseita sä haluat käyttää? Sulla on nyt jousipyssy. Haluat käyttää pistoolia? Jos haluat, niin vaihda asetta.
Joo, mutta kun mä sen... En mä voi tietää. Varmaan mut edes tietää. Kukas tomma jää? Mä käsin. Joo, kiitos. Ihan vitusti mä jäädyin sen. No, oliko hyvä? No ei ollut, kun kärpäset tuli perään. Eikö mä yritin suojata, kato sitä nousua sinne ylös. Jaha. Ei menee omiin ansiot. Okei. Mä näytin. Kun mä ammun täällä, katon näitä piikkilankkaa. Miten rakkaat? Se oli siinä. Miten se ei vittu saanut mitään virkaleita? Olipas. Mä ajattelin, että ei se enää voi olla. Mä kuulen äänet väärin. Ja näin mä en. Mä pystyis varmaan nostaa sitä. Omaat kärpät. Tämä ei arvoisi, että mä vaan koitin lohduttaa sun. Mestarityössä. Seekö lähti vessaan vai se esim. Tää? Ei. Siinä mun yläpuolella, mutta mä en tiedä, oliko se siis enää. Joku piiplettää vissiin tänne. Siinä se on! Mitä portas? Mitä? Siinä portas oli kovin. Alempana mihin sä tähtäsit. Keskivälissä. Sä aset. No mä otin vahingossa, kun piti lopettaa liidääminen. Varmaan... Mä pystyn sitä vasemmassa, kun pitää nostaa. Liian lähellä, niin menee kaikki ohi jää.
hyppäät. Häh? Ai minä hyppään tonne ylös? Ei, se ei. Se oli kyllä virikittäny. Annossa viritetty niin sanotusti. Okei, ne on tuolla. Ai vittu, nuo verhot on paha. Tää vittuhan nitrolla ampui naama. Nostamaan! Sitten se yläpuolella. Toinen tuli sinä alaan. Tulee sen niitten kaveri, onks se on mölli? Joiski. Toisena pura. Ja niin janosta kaikki. Ei jumala. Epä palaa. Vai tulee. Sillä alalla. Joo, ne on tuolla päädyssä niitten kaverin luona. Joo, mä oon pakko hiilata. Missä se... Missä se... Siellä päin. Joo. Yks on ylhäällä tippu. Tulee tänne. Molemmat tuossa alhaalla. On pakko hiilata. Missä helvet se muuta? Toinen on täällä sisällä, varo sen selän takana aika. Yks on jäljellä. Missä se on? Ei siellä. Se on täällä. Joo, se meni tonne portaille taas. Ei tätä päässy mihin mä lähdin sinne portattiin taas. Vittu, 5000 IQ-movesit taas. Luuttasit tästä tätä. Voi vittu. Sitä? En mä luutanu sitä. Ai. Mä en luuttanu. Mäkitä mä pystyn luuttaa sitä. Onko se sitä aseita? Mä sen aina vedet. Mitäs helvettiä se toinen? Missä se yks oli? Vai mihin se pasi? Se mä ammuin sen tonne ulos. Ja yks oli tossa yläkerrassa. Joo, niin sitä ulos tovi. Joo, matsi. Aa, se oli täällä... täällä jo. Kumpi on kuka? Ai niin, näettekö te nyt, että... Onks tänne tulossa sakki? No ku en mä saanut luotettua ketään niin. Ei oo ketään. Joo. Ei pysty katsomaan. Lähdetäänkö myö exitille vai? No, mulla kai joku pari niin. Palkkia, että... No mulla olisi täyt, mennään vaan seuraavalle. No, vittu, pitäis sitten on kaikki ammukset loppuja. Joo, mennään seuraavalle. Ai se... No niin, mennään nyt sinne seuraavalle. Niin. Hetto, mä... Hetto, että hän oli kujaa. Ei kyllä, tää oli ihan... lantaa sitä on. Pyöritin niitä 100-0 saatana sinä lopussa. Oho, nythän kuulostaa hyvältä kuin äänetkin. Joo, ne pyöritti mua satana siellä lopussa.
Oliko missään vituissa ne jossain välillä? Mut oli kyllä ihan paras, se juoksee sinne satanan koloon. Ei vittu, mikään taukki. Lähes yhtä hyvää toimintaa, kun että jättää ottamatta toisen pistoolin. Oli siellä kolossa kuitenkin se ikkuna, että oli sitä vielä päässyt, jos oli halunnut. Mutta... No mitä helvettiä sä oot? Missä se on? Ei kerran. Loppuu pistoolista panokset kesken kaiken. Ja mä en sitten lainannut nytten nitroa tähän seuraavaan matsiin. En, en ottanut sitä nitroa niiltä. Oho! What the fuck is doing? No otit kuitenkin. Ei nitroa, otti vähän muuta siihen. Vittu, miten sairasta. Hei, jee, mä pääsen taas leikkiin sillä padalla. Joo, niin mäkin. No nyt anna jotain paska. Joo, ei kiinnosta. Oi vittu näitä upgrade pointsia kaksi. Mä haluan sitä rahaa, kun se loppuu, mutta kesken, kun sä tajuossa. En. No, niin sit kun tulee joku 100. Minkähän helvetin takia? Taas tuli 533 dollaria. Minkähän helvetin takia ne tän muuttanut tämmöseks? Niin, et saa noin paljon rahaa. En tiedä yhtään, ihan verestä. Olisiko se viiltely sitten ollut vähän huono homma, tai että... Mitenkä niin, eikä nyt viiltele. Eikä kartta ottaa liikaa sitä mallia viiltelee tuolla menemään. Tätäpäs hei, konserttina pommi. Semmonen laitetaan. Miten nää unohtaa, miten nää otetaan. Joo, ja se otapa niitä pistoleita sitten enemmän, jos haluat. Niin... Saa laittaa kutsua sitten. No, mitä ei nyt se... Ei jumalauta, Pasi. Eilen lensi kaikki pois, mutta nyt lentää vaan Pasi pois. Sä eilen. Joo, mietit tossa. No, mä oon jotain fiksannut tätä peliä, niin että toimii. Ei jumalauta, miksei me menty sinne seuraaville pontoille? Tuli ainut tiimi tässä pelissä, meidän lisäksi. Voi jumalauta. Pistäpäs uusi kutsu, se meni rikki. Pistäpäs se sun tietokoneessa on rikki ja sun nettissä on ihan poikki. Ja mieskin on ihan rikkiä. No mies on nyt ihan typpi. Akiko. Ryppyaki. Oi! Ahoi, nyt alkaa... Jönsselin... Ei jumaa, miten se kello on jo noin paljon taas? Noin. Tää on 9 aamulla. 9 aamulla, niin kello noin. Pakko ottaa varmaan tuo... Joo. En siihen vaiheutu jatkaa. Mitä nyt? Mitä nyt? No meit sille ei kyllä mitään kaukomatkaa seitsemästä, mutta eikä se haittaa. Mitä vittua täällä nyt tapahtuu oikein? No mitä? No se saa haluta sitten vielä mennä niillä pelleäjillä. Ei. Täh? Mitenkä ne pelleäjiä on? Vai mitä? Ei, ota vaan mikä. Vai oliks meillä jotkut pelleaseet? Täytyy myöntää, että on kyllä aika raakasti vetänyt tota... Ei mennä tulottaa rahaa vaan riittävästi yksinkertaisesti. Vaikka just kaveri sanoi, että 700 ja 500 saa viiltä, eikö tota... Ei mieti. Niin meitsi ei saa. Ajattelin nyt meitä niille. No. Siis mitkä, eihän ne mitään pellejätkiä ole. Tiinpä siis sulla nyt oli pelle varustettu. Ei jumalauta. No mitä? Eikö nyt sulla on tupla? Jaa, niin pitää vaihtaa.
Mitä? Oot sä tosissas? Ei vittähän mä nyt vieläkään valen. Noniin. Asia lähtenyt jotenkin. Noniin. No tähän yksi teini ei niin täällä tota... Niin. Kuka teini? Ne olis kannattanut myyä ennen kuin... No perkele, kun ei niitä kukaan ostanut. Mitä? Huono markkinarko varmaan. Aina kun mä pääsin kotiin, niin mä katsoin, että onko ne lapset taas eBayssä. Ja jos ei kukaan ollut ostanut, niin mä tiputin hintaa, mutta ei. Joo. Ehkä ne onkin, kato, kun ne ei ole mitään sellaista uutta. Laita johonkin reskihyn myyntiin, niin sehän osaa laskea se hinnan sitten. Ja sieltä menee mitään vaan paskaa. Jos ei ole kysyntää, niin sit hinta laskee siitä sopivasti. Väytä aina. Katsotaanko kuvaa taas hävinnyt. Okei. Okay. Nyt hävisi multa kuva. Ei kyllä tällä näkyy ihan kuva kun. Noita. Ei oo, siis mulla näkyy musta ruutu. Tässä niinku koko näytössä. En mä striimistä tiedä sitten, mitä se näyttää. En mä tiedä. Mennäänkö Moosekselle? Ei vois vielä tiedä. Mä oon räkkään näppäimistä. Elää kaikkea kerro. Joo, en mä kyllä enää tonne satanan käärmeenpäsää halua. Joo, käydään Moosuksessa. Vittua. Oliko liian tiukka paikka? Hei, katso kanaa tossa. Tossa on lejaa kanoja. Tää helvetti. Varmaan kun karhumies on syönyt. Oliko siellä lamppua? Oliko lamppu? Täällä on tuonne yks hurja hirviö, niin... Esellä oli merkkipanoksia. Vittu työ tyhjää sitä perkeä. Täh? Jäätelä tähän. Sinä piikkisika. No nyt oli kyllä käytettävä tuolla... ...tompilla. Oli ottamassa tota... luuta tosta, niin se ei oo ottaa siihen viereen, eikä lyönyt mua vastaan. Sitten kun mä olin saanut sen, niin sit se antoi, että no lyöpäs mua sitten. Jos sä ensin, niin... Tää kumpi kestää. Mä kestin vaan. Pelikaan Fenikselle. Ai hyi. Taas no koirat rääkyy tuo. Taas vaan hevosta tarvitaan. Sain jumaa. Au jee, riehuu. Täällä joku. No, ne huomas. Ai vittu, mua löytää. Enkä lyö. Kyllä ihan, osu. Ihan varmaan tähtsin koira. Niin, mutta no ei. Ei sitä tarkoita, että jos sä tähtsit turvottaa, niin mua löytää. Niin, no siis ainahan ne osuu, minne haluaa.
Täällä on porukka. Joo niin. Vai avaat sä mulle sitä? No sä voit tuoda tätä yli myös. Sitä muuri. En mä tiedä uskoinko mä. Jos siellä on paru. Esimen. No vittu mä jo voi juokse karku kun mä myös. No vittu! Ja mä katsoin että missä se ese on niin tuli ihan olikolla. Mä oot sä oot sillä kuseessa mutta. Joo, mä olin kuseessa, mut mä pääsen no, karkuun. No saatana viimeinen peli ikinä. Ampukaa nyt se eseekin siis. Tää passi ei ois voinut suojata mua, mut se ei suoja. No niin. En mä tiennyt, että siellä olikin tää. Mikä sun? No vittu, mä missä mä ajun? Siinä nurkassa oli. Ei siinä. Masii varmaan ampuu sen. Mitä nosti se ese? Molemmat siellä kun se... Niin, tää oli tekemätön paikka siellä, voiko sanoa näin. Molemmat on tota... Aa, mä oon täällä kirjoittelmassa chattiin. Niin. Mä en nyt miksi että sä tulet. Aa, mutta onko täällä nyt se kolmas vielä? En tiiä oikeastaan. Päkkystä. Mä hiilan sun. Tuo on kyllä vaikea kysymys. Oi saatana. Missä se... Eikö niin kun se lähti jo tuossa tämän panissa? Pitäisikö meidän mennä ihan tuonne? En mä mitään, kun mä voin vittu. Pitäisikö meidän mennä tuonne ykkösalueelle sitten, kun tuo jo tuo panissa, jos me nyt on... Miltä se kuulostaisi? Tässä aloitetaan Forget Riveriltä vaikka. Tai siis Facts Fix Foreldeltä. Vaikka. No kyllä kai. Vai mitä se kai se? Jos se näkyy erikoispanoksia, niitä voin ottaa. Tää X4 for... Ever. Joo, vähän samaa vikaa tarvitsis uutta nuolta. Suoleen. Ja sielläkin riehutaan. Mikäs vanhassa nuolessa oli? Vai onko se siellä liian syvälle, että sitä saa pois? Niin, mä käytin jo kaikki. Eihän ne nuolet oo kertakäyttöiset, ei niitä tarvitse. Kun sä tungit yhden perseeseen, niin otat sen pois ja... Vittu se on. Mitä? Mikä? Ei mikään. Nää vihaa noita satun. Hämyypämyy. No niin. Täällä oli otteet. Joo, täällä on käyty. Mihinkään sitten? Onko first testi numero testi vai ampuuko ne tuolla? Kuulut. No sen ne ampuu bossia tai tappelin. Kaksi vaihtoehtoa. Mennään käymään tuossa vieressä. Jotain välillä kun on tää pikkukartti, tässä kaikki on ihan vierekkäistä tuo se iso. Joo täällä on. Bossi on tänne. Voi ihan pips. Niin. Päästään tappelemaan.
Sieltä lähti jostain linnut just siellä. Mä sen varmaan mennyt kato kärrylle käymään. Kuka? On se vihollinen. Niin kärryt on tuolla toisella puolella. Täältä just tää lähti ne linnut. Heittääköpä siipiille. No mitään, eikö sulla oo se? Ei oo nyt otettu tänään. Hyvä. Eiku? Tuolla on kyllä semmoista se, että näillähän tulee automaattinen luovutusvoitto. En vaan tiedä kenellä. No tulee. Ei me etsä laittaa tähän oveen. Mä laitan tähän oveen tosta digiin. Vähän pekoottaa. Ei kukaan mua jo ampuja missä. Sieltä tornista, tornista. No mikä vittu se sielläkin on tornista. Paska peli taas. Ei se siitä kun näin nyt katso sinne ylös torni. Eikö ottaa tuolla? Eikö saa eri paikassa? Anteeksi. Siellä on. Ei vittu. Mistä se ampui? Siitä avona. Kuoli sekin. Kaikki kuoli vittu. Kuolisinko onnesta, jos ampusit mua kunnolla? Voipi olla, voipi olla. Tappaisinko onnesta, jos kuulisit oikeesti? Tai siis. Oho, mä pääsin takas peliin. Asvuoden pitsi, kun ei katsota tämmössä. Petterlin Carabiner Marksman vähän. Caldwell 9-3 kappaletta. Aika naurettava. Täällä vähän repeillä just sillä. Ai! Vieläkö me mennään? Vieläkö mennään? No kai me mennään vielä, jos työmet. Mä ajattelin, kun sä sitä kelloa voi yeah. Niin, mä vaan sitä, että onpa se jo paljon, että se kerkee kauan. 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 Lähtiäks passiin nyrkkelemään. Mm-hmm. Se on ihan cool juttu. They don't see me fist. Pitää ruveta käyttää, kun alle 3 tonnia rahaa, niin näitä levelattuja äijä, ei tässä muualta. Pitäähän nääkin syöttää pois tuota. Alle 3 tonnia. Ei vittu, mä olisin voinut ottaa. Mitä hittoa? No, kuule, kun sun kanssa pelaa tarpeeksi kauan, niin aina rahat. Ei, se on oikein muutenkaan. Mulla on vähän päälle 30 tonnia. No kun kaveri, saa just näet sä riitistä aina per peli kertaa 6-4 tonnia, niin kai saatana. Mä oon jotain lainattu upperkutti, niin mä otan tän. No niin, mikä se siellä oli? Haalikko, meillä on vähän kaikkea tässä, no niin. Meillä on vähän kaikkea tässä. Mikä sulla on? Joku musketti? En minä musta, eikö se oli Sparks? Mä katsoin, että siellä on samanlaista aseita. Mikä se siellä? Haulikko, nyt meillä on kaikki. Sitten mä otan okei. Okei, dokei. Meillähän on kaikki sitten. Meillä on kaikki aseet. Meillä on kaikilla sama kaikki. Aseet. Mä otin kaikki aseet, mäkin otin tuohon. Kaikki on mukana siellä.
Pystyykö niillä Beatleillä tota bossia vahingoittamaan? Otetaan kaikki vaan täyteen Beatleja ja niillä lentää bossiin. Sen tekee joku prosentin damaa kestään. Niin ollaan melkein 10% saatu bossista. Joo, hyvä idea oli. Hei, ei tarvitse heti lytätä. Ei, hei! Rukvis Reefille mennään taas. Rinkutin rankutille, joo. Se on ihan hyvä vaikka sen rinkitään kuin runkirille. Hei, hei, hei! Miksi peli alkoi? No sen takia, kun se katsoo se peli, että sä oot tarpeeksi kypsä tähän ja sit se laittoi sen peliin ja näin. Onko mä kypsä? Yes. Vastuullinen aika. Ei, anteeksi tarvitse, kun ollaan kypsiä tähän sun peliin ja sit. Oletko työ vastuullisia aikuisia? Ei. Me ollaan vaan ihan kypsiä. Mä omena ainakin. Kypsä omena. Kypsä omena täällä ilmoittautuu. Et se, se on mätä banaani. Oho. Suklaa banaani. Pasilla on kyllä huonot käytöt. Okei, sehän se oli. Tossa oli noita pointseja. Joo. No, sä riititikin. Katsoppa tätäkin kaavaa. Kärpästen rollo. Noho. Oli kii. Mä just olin mälläämässä, niin... Tota, niin mälläsin sua sitten se puoliseen nainen. Ai vittu. Ihan vahin. Ai mihin vielä pitää muistaa lisää. Vahin. Mä löydän täältä mä kiistäni. Aivas vahinko. Hei, kirkolle, kirkolle. Mä tarvin nyt hiiliä, satana. Mä rupeet sä sulattaa rautaa. Sillä pistää porket pystyyn siellä niin sanotusti. Bullet porket. No just ne. Ai siksi sä kutsut sitä sulla? No niin, haluaako... Tuoko neiti kohta lihaa kriteriä vähän? Laitetaan lisää tulla sinne. Jos meinaa selvitä saakin elossa. Kaana juoksee porukka, jumalata. Missä? Häh? Ah niin, juoksekin tässä ihan. Vittuu. Joo, hei, sattu vittu samaan tien. Vittu nyt tää paskaa. Joo, kyllä tää vittu nyt, jos häviitä, nyt oli viimeinen saatu. Joo, tää paskaa. Mitä helvettiä sitä puulle? Ei mukaan ampunut edes. Paska reikä, saatan. Mihin se pasi on, joka on? No vittu, se runkaa tää joustavi. Siinä oli, etkö sä nähnyt? Missä? Vasemmalla. No, siinä... no vasemmalla, kun katsoit sinne, niin se oli siinä ei. Puskassa. No si... Niin, siitä... Siin, sinne aijan vierille vasemmalle. Niin, hei. Se on niin vaikuttava olla. Siellä ne ammut tulee tuoltakin kohta. No ei niin, siellä tule oli, ketään. Niin on siinä on edelleen. Siinä ruumilla. Vasille joululahjaksi niin uudet kuulokkeet ja sitten tota varmaan ihan uusi. Tai silmällä sit. En mä nyt näistä. Aika paha. Sen tuli taas viivellä. Joo. Hirveä jupitsi olipa. Sen takia ei varmaan asunutkaan, jos mulla kiitti niin paljon. Ai mitä? Ketä? Olitko ihan ylioppilaita lakittamassa vähän? Oliko vähän kova laki? Oliko hyvät vitsit? No ei. Eihän meillä paskaa. Vittu, mitä kuraa.
tahansa. No oliko se siinä vai vieläkö se näitä huumorista jäs? Aika lähellä se sitä oli. Blää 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 blää. Niin mites pannaa? No hiljaisuus taitaa olla hiljaisuuden merkki. En tiedä yhtä miten niitä laitetaan. Vittu pistetään tästä nyt tommonen huumeripläjääs. Huumen riippuvainen, joo, se onkin mun lemppari. On tossa tommonen, mitä mä saan kolmos. En mitään, kun mulla on täynnä tää paska. Hyvä. No ei se haittaa. Ripponscraftillä kyllä tavataan taas. Joo, ne tuli aika hyvin selästä päin ne kaverit kyllä sitä. Vittu mä kuuntelin, kun mä... Et mitään vittu joku voi juosta mun takana, kun äijät juoksee sillä mun eessä, saatana. Mut sit meni just sen verran liian kauan meni siihen miettimään, että onko ne vaan psykoosiat vai onko se totta, niin sitten ne pääs yllättämään. Aina joku tässäkään nyt kuulee tai ääneistä on vaan, varmaan ihan omiaan kuulee tai jotakin sille, että varmaan äänet vaan jossain tulee ihan sitten saada. Onko meillä taas kaikkia? No ei, meillä ihan. Paskaa. No se on kaikkea vähän sekaisin. Mitä, eikö se nyt peli lähtenytkään vielä? Vai kaatako mulla vaan yhteys? Mä en tiedä, mitä tässä pitäisi vastata tähän. Laitetaan se klassikko, että vaikka. Vaikka löytyy. Ei vittu. Hei, jos mä ammun tohon karhun suuhun, niin osuuko se sua? Ei voi tietää. Asita, tää on jo testattu monta kertaa. En oo testannut mä ikinä. Tähän esehamoon. Mikä paskapyssy sulla on? Taas vaan Sparksiks aille. Et sulla tuo. Ampuu hiljaa, mutta... Gruntit huutaa tunnin tuskissa. Ja se toiminta. Eikä ne nyt kyllä räjätä hiljaa, vaikka niitä ampuu sinusta. Tai Letzerillä. Mennäänkö Heritageille? Eseen perintö tutkimaan, että mitä vittu. Ja mitähän nyt taas, että miten voi olla elossa vielä tämä suku. Saadaan karkkumies ja miettiä. Tästä ei mitään hyviä, mutta se kuuluu asiaan. Elää huli, ei me muutkaan tiedä. Vähän. Luulin, että tässä niinku paljastuu teille, että kaikki tietää, mutta itse ei tiedä mistä mitään. Joo, kuulostaa hirveen totta semmoista ammattimäistä, kun kukaan ei tajua.
on saapu. Aa, sitä ei harjoitella ensin. Aina mä varon niitä sit yks kaveri ja näkään ne heikkiä. Ei tässä mitään järkeä. Mikähän vitu ilosanoma siellä alkoi. Ah, niin mullahan tää mä voitais tästä. Ei vittu, mun kässä on se. Se tykkää pitää hauskaa. Se tietää miten. Se pitää hauskaa tyttöjen kanssa. Sen on mennä. Mitä mä, mitä helvettiä, mä ihan. Ihan psykoossa, jumala. Voi vitu äskeri kuulta. Ei jumala. Älkää vittu purehumaa. Onko sä jengi? Voi vittu. Lähdetään tänne. Ota voi tyyli. Joo. Hyvä. Ei se kerki sille. Ai mitään. Tyntää uudelleen purremaan. Repantteeni. Sit se oli vaan hidasta toimintaa. Ei voi tietää. Niin vittu mä oon juoksemas. Mitä se ähkii sinne? En kyllä tiiä. Tässä vinkuu se sikkaa sinne. Valkone on. Lastikista mä voisin heittää sen. Ei saatana, ei saatana. Herra, no mihin helvettiin? Mihin helvettiin? Thank you.
tähän vittuun, mihin se mun rauteen. Tää helvetti. Varmaan hampaisi. Mäntii. Säätkään rauteen. Mulla on täällä vielä yks tämmönen tiikki perse. Mites tää on? Mites tää on, sä laitat sille, että me ei nähä sitä, mutta vastustaa. Joo. Joo. I got it. Taas. Sitten sille, että molemmista suunnista tulee nyt toivon kaveri. Me päästään. Sitten vielä, mihinkäs vielä laitetaan ansa? En tästä ikkunoista päästä. Täältähän pääsee. Laitaanpas tähän oven ikkunalle, kun täältähän pääsee kiipeämään. Joo. Myös jos tulee tuolta toisen katon kautta. Mitäs mä sanon tuon? Mitäs helvetissä ne ikkunaluukut? Elää mee siihen. Ei saata. Alko pelottaa. Täällä litisee joku. Missä? Tää tarkoittaa, kun litisee joku. Ei, kuuluu jotain ähkintää. Vittu muut siis litisee. Kuka heti? Heti töisee lampu. Minä heti. Et varmaan uskalla esellä, että päätä tohon väliin. Mitä sä teet? Toi joku sanoo, että siellä litisee, niin mä heitin tavallaan. Varmaan vittu ihan tyhjän päivästä heittänyt. Joku taas psykoosessaan kuuli omia. On täällä. Niin mä sanoin. No et sanonut, kun sanoit, että jotain litisee, jos se, se ei ole. Joku ähki täällä, joku. Rambaa! Joo, täällä päässä. Alakerrassa ainakin. Yksi tippu tänne ylös. Jipe. Me olemat on siellä vasiin päädyssä. Joo, siellä ovella. Ovi auki siellä alhaalla. Osuus kerran tuossa. Älä tehdä. Mm.
missä se tapoit sen yhden? Sen näin ylös. Tuo tarkempia ajo-ohjelmia. Ei, mä just menisin tulla pörnaamaan sitä. Joo, tuolla vauhdossa. Kato nyt ainakin, kato kerran ainakin sillä sun katseella, niin sä oot luuttanut sen. Joo, mä luuttasin. Okay, no. Täällä on tuolta on Southeastista ja Southin välistä tulossa toinen tiimi. Joo, ne taistelee nyt joo. Tossa, täällä on ja sitten toinen on tossa ja sitten se toinen tiimi on tulossa selkää oikeastaan. Otetaan ihan. Vittu, laita se luukku kiinni, se ampu mut seinällä, mit. Mikä vittu luukku? Se ei kiva. Ja taas kerran paseitunkki naamassa. Hei, se oli Forte Finn. Mä oon sammuttanut tän pillun täältä. Tos se heitti just tästä. Hei, mehän nostaa sitä saatana. Ei nostanut kauan. Ähä, yksi tippu tohon terassa. Näin kun piippu meni ja sit se lähti toiseen suuntaan. Sillä. Raukkis, elikkä se tippu tohon. Näin, no. Voinko mä nyt luuteta uudestaan? Jee! Täällä alhaalla on joku. Joo, se on siellä alhaalla siellä. Pystytkö ruumiita luuttamaan? Jaha. Tippu. No niin tippu. Nyt piilaamaan ja häkkiin. No suojatkaa, mä käyn vessassa. Niin, että tää eka tiimi on nyt kaput. Ainakaan mä en nähnyt kyllä enää. En mä vastuun myös luuttaamaan se. Mutta se toinen tiimi näkyy, mikä on tulossa. Joo. Eikö se on muuten se Bondi-tiimi? On jo. Joo. Eiku? Se on niinku tuolla Southin puolella levittäytyneenä. Ei se muuten oo. Ei se oo. No voi se olla toki, että ne on jättänyt nuo pontit tonne. Niin. Eiköhän niitä oo. No, mut ei se sitten oo pontit. Eiku nehän oo. Eiku onne oo. Onne, onne. Kun se onne on asema, niin ne on nosta. Oi oi. Tätä mä kaipasin. Pois on sottia tai jotain. Saa pois. Mä käyn virittää tätä. Pasi suoja, niin mä otan tää paras. Mä käyn virittäneet Ansen. Okei. Okay. Ajatteks tuo ovi auttaa? Sinä. Katolla on yksi kaveri. Missä se kolmas menee? Ei, miten vitus tää ei osu? Miksi? Vitus. Yksi tippu sinne katolla. Tää on? Vasemmalla oli se yksi ekolukki. Mä katon, oota, mä katon. Joo, molemmat on siellä vasemmalla 150. Aika vierekkiä. Pitäisikö meidän puskeen nyt ne kaksi sitten? Vai? Pystikö pingaa yhtä? No, 150. Joo, ei ainakaan päästä nostamaan sitä.
Joo, nyt juoksee nostama. Tuolla menee. Joo. Pitäisikö meidän? Koitetaan puskea nyt. Joo, pusketaan nyt ainakin tää toinen. No se toinen on tuolla punapaitainen nekke. Ammu vaanpa siitä, jos pystyt se ampuu siellä mun pingille. Punapaitainen nekke, niin ähi. Vittu, hyppää nyt saa. Mä katon mihin se. Se on siellä takana. Joo, missä toinen on? Se on tuolla varmaan esellun. Tää helvetti. Miten se pystyy ampua? Mä en osu tälle. Mitä siinä tapaa? Ei vittu ku jumittaa. Tää vittu, paljon sillä tapaa, sillä oli katsottuna. Ei vittu, tää on kyllä. Kuinkahan paljon mulla vittu lakiitti, kun mihin nää mun kurit lähti? No vittu, se ei kuollu, kun se jää sinne sisäpuolelle se granaatti. Se ois kuollu tuo musta huppupää, mutta... No, se oli nyt semmonen. No, ei se voi osua ikinä, ei ku yleensä. Ei ku... Niin, jos ei osu, niin ei osu. Ei ne osu, kun se empasii naamaan siellä ikkunassa. Niin, on semmonen maalitalo. No, saapahan nyt sen tästä nuo kaikki hyllyset heiteltyä. Ai ei varmaan joku usipottaa. Yks. Ei tässä ollut mitään hienoa juttua. Kusipottaa. Niin, mutta sitten etkö sille, että kun sä et sen viimeisen hyllisen kusipottaa, niin sitten tunkee pää sinne perästä ja jotain muuta. No ei, mutta kiitos peleistä ja oikein kauniita unia ja oman Hunterin kuvia ja moi moi.